Musikaali sävelet antaa pakkoomattaan. Me tosiaan jää soimaan korviin. Älä muuta sano! Aikaa ei valita. Sanoitko jotain? Ai, täällä soi vieläkin musikaalit. Kyllä nyt valitetaan, mutta takaa et kohta ja laulatte mukana. Kuulitko Scoob? No, Velma, aiotko joskus kertoa meille sen salaisen lomailupaikan? Vasta kun ollaan perillä, mutta takolla tykkäätte. Kunhan siellä vain olisi paljon aurinkoa. On yksi ainoa juttu, mitä me Scoobidun kanssa toivotaan tältä lomalta. En tahdo enää aaveita tai pelkoa. Ei haavujen oo tarvi säikyttää. Uljas uusi tulevaisuusverso. Ei aavekuoroon voi nyt lämättää. Ei minkäänlaiset teiset heinäkreet.